No niin, tässä ollaan Pätpate luona ja avoin keskustelu. Tässä meidän tuleva poliitikko, presidentti. Kirjailija. Kirjailija ja mitä kaikkea muuta. Minä olen. Niin, joo. Insinööri. Insinööri. Matematiikka. Joo. Niin joo. Niin nyt ruvetaan miettimään että mitä näin niinku tämä lauantai, kesälauantai päivä niinku ajattelee tällä on niinku kirjailijan mielessä ollaan saanut varmaan paljon miettinyt nyt tällaisia asioita että no kerro joo. Mihin tässä kirjassa eilen kun kirjoitin yhden. Joo. Episodeille. Joo. On niin pahasta tämä tapa. Niin paljastaisiko sä jonkun asian, että meidän kirjassa. Joo. Ai niin kirjassa joo, että tulee että sä jonkun kuoletat jonkun ihmisen, niinkö? Sinä. Niin mä ryöstän kaveritten kanssa Kajanin viinakauppaan. Oho, ja vuosiluku oli joku. 42. Joo, niin ja eli joo. Kyllä. Ja sua naurattavaa, mutta tämä on niinku hyvä niinku kysyä tätä asiaa tai juttua, että niin että mieti, että sulla on tässä sulla on aika hyvä ja katoppa joo, ei just menisi, että kylläpä menee ravintolavaunu äkkiä, eikö ravintola äkkiä juna ohi. Niin. Miten pitkä tuo juna olikaan? Ei se ollut onneksi pitkä. Niin, sulla on näitä kavereita tästä sitten läheltä poimittu ja... Upseereita. Ja upseereita, joo. Ja jotkut oli sitten laiva. Niin. Oliko jotakin, oliko naisiakin, oli jonkinlaisia? Vuoria oli. Joo, oli. Mä soittanut naisille, että niillä on 3 vaihtoehtoa. Joko ne alkaa desanteeksi sinulle. Niin, minulle? Ai jaa. Marko, mikä minä olin, mitä kotetari tässä? Sä oot venäläinen kapteeni. Okei, okay, joo. Mä oon yliluoti. Ja sinä oot yliluoti, okei. Okay. Me ollaan vastakkain. Joo. Ja toisella puolella. Joo. Ja sä tuot niitä naisdesantteja. No, aivan. Rippareita kodan vai mitä ne olette? No, vuoria. No, okei, okay, joo. Et saatanaan julkaisen missään Joo. Sitten oli... Kolmas oli niinku... Mahdollisesti niinku... Päästä lotaksi. Joo. Siihen kirjaan. Joo. Niin tiedätkö... Et arvaa. Mm. Niin 80% naisista sanoo, että he haluaa kuolla. Joo, okei. Osa sanoo, että desanteiksi, osa sanoo, että lotiksi. Mm. 80% näistä naisista, mitä mä oon soittanut. Joo, okei. Okay. Niin. He sanoo, että he haluaa yksereiden puolesta. No, millä lailla tässä niinku kirjassa nyt on onko ne omalla nimellä vaan tekastuuta nimellä vai onko siellä niinku huoleen häivää vai onko se jotenkin niinku häilyvä, että onko osa niinku onko joku sieltä voiko sieltä paljastua niinku oma nimi joku ja kuka on kukakin? Joo, siellä on eri. Mä sanon Martta Majaava. Martta Majava, okei. Okay. Se on desantti. Niin, okei. Sitten on Mervi Saalistaja. Se on Mervi Saalistaja. Joo. Aika hyvä. Mä tarvin 8 naista. Niin, sinä puhut vaan tarvitaan. Nyt... Niin, ja aivan, että sä puhut nyt naisista. Niin, naisista. Joo, okei, okay, mutta mä niinku yleensä puhun niitä... Yleensä näistä kaikista kirjaa esiintyvistä taiteilijoista ja niitä rokka, onko siellä rokkaa? Me ollaan kaikki rokkia, edustelukomppanian miehiä. Joo, kyllä. Joo, kyllä. Joo, ja me tosiaan siinä kirjan alkuosassa, niin Matalan komentaja on kieltänyt meiltä, kun me
annetaan tuon Ritman vastuu, annetaan toiselle kumppanialle ja me päästään Kajaaniin tuota lomalle sitten. Ja... niin, rintamalta Kajaaniin. Joo. Rintamaan vastuun. Joo. Niin peräännyttäkö te sitten sieltä vai sitten miten? Ei, me ei peräännyttä. Tulee levähettä. Joo. Ja tulee toinen kumppani takaisin. Okei, niin, joo, niin tavallaan joo. Mutta tämä saatana, se oli Stig, Helstein. Majori Helstein. Joo. Se tuli pidättää meitä ja pelattiin korttia ja meillä oli 4 vuoroa siellä. Pelattiin semmoista peliä, että pyöritettiin. Kato, mun käsiase oli siinä ja se oli niinku tavallaan. Joo. Tavallaan niinku pullon pyöritystä. Joo. Niin. Ja aina kun se piippu osoitti johonkin meistä 4:stä. Niin. Niin ne sai se upseeri sanoa, että keneltä naisista otat vaatteen pois. Niin, aivan, niin. Nyt puhutaan naisista sitten. Joo, nyt puhutaan. Joo, joo, että itseltä ei tarvinnut ottaa. Ei itseltä, joo. Ei. Ja sitten kun se peli päättyi, me pelattiin sitä 2 päivää. Oho, aivan. Ja kun me oltiin, meillä oli... Oliko kellään vaatetta päällä? Naisillako? No niin. No ei oikein paljon. Ei varmaan. 2 päivän jälkeen. Joo. Miten sä niin voit sitä kirjailijana nyt laittaa sinne, että niin, tämä naisilla ei ollut mitään päällä. Että, no, ei, tämä pitää aika hyvin. Sitten tuli semmoinen juttu. Niin, kerro. Tuli pidättään, totta kai ne tulee pidättään. Niin, no tietenkin joo. Okei. Okay. No, mä sinä sanoin siinä kirjassa, että mä olen kompanian päällikkö ja mä olen joukkueen johtajia nämä muut. Joo. Mä olen luutnantia. No aivan. Että nämä on teidän nuoria pentuja perkele, jotka yrittää pidättää meitä. Ja se oli se satana Helsteini oli mukana siinä. Niin, joo. Pidättämässä okay. Meitä. Ja... Mistä tämä Helsteini oli sitten tullut? Oliko tämä mikä? Se oli Rantaruotsalaisessa. Joo, aivan, joo. Joo. Aivan hullu äijä. Joo. Ja sille se osoitti mua pistoolilla nouselta puolta pois. Nouse ylös. Mä tämän enkä nouse. Ja mä ampuu sinne. Hän ampuu sinne. Pojat oli jo laittanut, siis lavuttantit oli laittanut. Joo. Ne nuoret miehet Märtanolle. Joo. Siinä kirjassa. Joo, oli tää 2. Oliko se? Joo. 2. Paitsi ne naiset. Niin, paitsi naiset. Joo, joo, joo. Ja mä pyöräytin sitä pistoolia ja se osoitti, kato päähän. Niin, ketä? Anta. Niin, okei, okay, joo. Mä pyöräytin sitä pistoolia muutaman kerran niin. Pöydällä. Ja... Eli kävelin näitä rulettia. Tai pullon pyöritystä. Joo, joo. Joo, eli vedin näitä ruletti. Niin se osoitti mua koko ajan, että nouse ylös, mutta en mä nouse. Sitten vähän yhtäkkiä otettiin se pistoli ja se oli ladattu pistoli. Joo, hänellä oli. Joo, oli. Niin sillä, niin, mutta joo, kyllä, joo. Tätä kun mä latasin, otin varmistuneen pois, kun mä pyöritin siinä pöydällä. Joo. Kun mä pyöritin täällä, niin mä yhtäkkiä näin ja ammuin sitä keskelleen. Aha. Mä näin kuoleman tuomio. Sinä sait? Joo. Mutta kun mä oon upseeri, niin mä sain elinkautisen. Joo. Ja nämä muut upseerit sai 3 vuoden vankeustuomion avunannosta. Joo. Siihen tappoon, mikä mä tein. Joo. Mä oltiin 1,5 vuotta oltiin vankilassa ja... Sitten tuli yksi generaali, joka oli mun tuttu. Joo. Niin, oliko nämä niinku, sinun niinku, vankikavereita tai jotakin vankeja? Ei, vai? Näitä upseerit. Joo. Minun kompaniasta. Niin. Niin, joo, kyllä. Joo. 3. Hemppa. Joo. Paavo. Koppis.
Niin, mitä nämä oli sitten tota, että niin... Ne sai 3 vuoden tuomio. Ja, niin, ne oli niinku sinun, ne oli niinku sinun tässä tota niin, tässä NS lahtaus asiassa oli niinku sinun kanssakaverit, kun ne käveli ulos. Niinkö se oli? Vai miten ne oli? Miten se meni nämä? Ei, ne laitti ne kaverit ulos, ne otti aseet pois niitä nuoria. Aha, miehiä. Joo, kyllä, joo. Ne oli heidän kumppanit on joukkueesta, niin jotta yritti pidättää meitä. Joo, joo. No, siinä kävi sitten siinä tilanteessa sillä lailla. Ja meidän jouduttiin vankilaan puoleksi vuodeksi. Ja sitten nämä huora, mitä meillä oli. Niin, niin. Mä olin nähnyt sen tapauksen. Joo. Niin se todettiin sitten itsesuojeluksi. Joo. Koska mä ammuin sen. Joo. Hän olisi ampunut minua. No, nimenomaan joo. Kyllä. Oli itse koulusta. Joo. Mutta tämä puoli vuotta meni sen takia, että kun meillä kaikilla upseereilla on samanlainen ase, joo, niin sitä piti tutkia sitä aseetta ja tutkia, että mitä siinä tilanteessa on tapahtunut. Mm. Me istuttiin ne puoli vuotta sen takia, että me ryöstettiin se Kajaanin viinakauppa. Ai duostaa sen takia, joo. Joo, ja me menetettiin sotilasarvoa. Aivan. Ja sitten tuli tota, niin, rikatin kenraaliin ja pelattiin korttia jätkien kanssa siinä. Niin. Niin. Jengin kanssa. Tai sanoi, että no terve Sakari. Tuohan istuu. Ja sinusta on tullut kuule. Pertelee niin. No iso herra, että se on lupa kenraali. Niin, tuolla Sakari istuu tähän pöytään, niin, että mitä sulla on asia? Niin se kertoo asiassa sitten. Joo. Että teidän vapautetaan huomenna. Tämä asia on nyt käsitelty. Huomenna tulee, tuota, tulee teille varusteet. Teille tulee vanha miehistö tulee. Ja teidän sotilasarvot saavutetaan. Okei, okay, joo. Ja sitten kun se lähtee pois, tervehtii ja lähtee pois, ja ovelta se sanoo, että Ylioja, meidät on ampua sen uuden majuri. Mä sanon, että... Tarpeen vaatiessa, onko näin? Ei. Joo. Tarpeen vaatiessa vai jotakin? Okei, hei, no niin. Kiitoksia nyt, että ei paljastettu vielä kaikkia tuota, juttuja. Tuota, ja tässä tämä on ollut, niin, pintaräpäsi. Tämä on pintaräpäsi tuota, pienestä jutusta ja tuota, on tulossa tuota, kaiken yleensä. Ja tästähän on tulossa nyt myöskin elokuva. Ja katsotaan nyt, että mihin tässä nyt päädytään sitten. Mutta niin, hei, kiitoksia Juuso. Kiitoksia. Joo, no niin, moi.